Terve! Huomenta päivää iltaa. Nyt on taas, jälleen taas, se aika vuodesta, kun me mennään sakelin puranaa vastaan. Tätä vastaan mennään. Hetkinen. Tiikeri. Tiedättekö mitä se meinaa? Iso tiikeri syö pienet tiikerit. Haastetaan purana tinatiikerillä. Tämän pitäisi auttaa. Näin me voitamme hänet. Näin me päihitämme tinatiikerin. Eikö siis puratiikerin? Okei. Näyttää niin kuin on hieno hattu päässä täällä. Joo, okei, anteeksi. Ei jumalista, mitä mä teen äkkiä poistumaan saakelin juttu. Mä haluan nähdä kartan. No niin, ei. Otetaanpa restartti. Okei, poikki. Tästä video alkaa tästä. No niin. Tervetulemasta, eikö joo, ei mitään. No niin. 3, 2, 1, 3. Hoopapa. Mitä vitsiä, on kyllä harvinaisen paska vehkeet tällä. Kuule Tiny Tiger, kyllä aika paskat vehkeet. Ei voi muuta sanoa. Valitettavaa, mutta tosiasia. Niin. Kyllä on yhtä paskat vehkeet kuin minun kieli on saakeli, kun minä en osaa saakeli puhua, en sitten... Jes, okei, jos me noin päästään tää joka verta, niin sitten on elämä hyvin hallussa. Koska miten mä muistelen, että miten Tiny Tigerin ja Dingodilein nämä ajotaidot tai auton taidot jotkut menee, niin ne on tosi nopeita, mutta niillä on tää kääntyminen ja jarruttaminen sun muu on sitten vähän todella surkea silleen niinku vähän niin. Joo, kyllä, emme osaa tuota noin puhua. Se on ongelmallista tässä maailmassa. Tässä realiteetissa, tai siis tässä reaalimaailmassa, tai siis tässä realismissa, eikö siis tässä ulottuvuudessa on ongelmana se, että kieli ei toimi. Kyllä. Ja, mutta, niin, joo, parasta selostusta, mitä on koskaan koko maailmassa kuultu. Ja nyt on tullut aika sanoa, että itse rasiassa me olemme tuota noin johdolla, mitä helvettiä, nehän tulee lujaa kyllä kohti, joten se on nyt ongelma, apua, melkein osuttiin seinään, ei hätää, emme osuneet, kaikki on hyvin, nyt ei ole hyvin, ne menee edelleen äkkiä, saakeli lähet lujaa sinne. Okei, ei, me elämme päin seinään, jumaliste, yritäksä mennä päin seinään, vastaa mulle nyt rehellisesti, tinatiikeri, vastaa, apua, tinatiikeri, vastaa mulle rehellisesti, yritiksä mennä sinne seinään, apua, jonka mä ostin Ullalle. Kelle Ullalle? Mistä minä tiiin? Apua, ui saakeli. Tästä näin. Ei vitsi, mehän voidaan voittaa. Elää sano noin. Niin, no okei, kaikki on mahdollista. Sanotaan, että me voidaan voittaa. Me voidaan myös hävitä. Niin. Muista, pidäpä se mielessä, että tinaa tiikeri. Apua, ei saakeli, mehän melkein mentiinpä seinään. Ei, nyt mennäänpä sen. Ei, äkkiä, jos tää vähän vauhtia, niin tulee lujaa kohti. Täytyy voittaa. Yes, voitin heidät. Turpa kiinni, saakeli, minä voitin. Okei. Niin tosiaan, mä oon unlockannut Ripperoon ja tämän pukaukon, ei papupapuukon. Joten sitäkin voisimme tehdä. Voisimme mennä Arkadia eteenpäin. Arkadia. Story. Kai. Niin, kai. En tiedä. No, kuitenkin. Oli miten oli, niin se oli. Okei, ajetaan nyt puralla vaihteeksi. Kyllä, pura on nyt poljettu liikaa maahan, joten on tullut aika hyvittää tämä hänelle. Tämä pitää päivittää. Kyllä, tätä en ole vielä itseäni voittanut. Täytyy voittaa itseni Dingodilena. Mitä? Mitä mä selitän? En tiedä. Mutta ei hätää. Kyllä tämä tästä. Puhunko minä vielä lujaa? En tiedä. No, ei saa että. Senkin troppi, sä oot aina edellä. Siis sä oot aina mua askeleen edellä. Joka asiassa. Vain koska sinä olet aina apua, renkaa edellä minua alussa. No niin.
Nyt täytyy katsella vähän. Mä veikkaan, että mä en nyt tätä ihan ekalla suorituksella voita näitä mun aavettani ja tuota tropia. Koska mä en nyt oikein muista, että mikä tässä radassa niin nyt olisi niin tää paras niin tällainen taktiikka. Enkä koskaan tiennytkään sellaisesta. Niin. Emme voi käyttää oikureittiä. Mennään tuota yhtä oikureittiä tässä, koska emme voi avata sitä. Mikä on ihan loogista, koska emme voi apua tehdä. Mitä apua saakeli kukkakärpäinen hyökkää kimppuun? Persikan. Me voitamme tämän. Voitamme, vaikka se olisi viimeinen teko. Ei saakeli, oi jumaliste, apu. Hei, Dingodile, voisitko vähän hidastaa? Please, mä olen sun ystävä. Jatko muista meidän kaikkia hienoja aikoja yhdessä. Sinä, minä, meidän automme. Niin, minä pura tässä puhun nyt. Niin, sinä, minä ja meidän automme. Ja se aika, kun me ratsastimme siellä Kiinan muureilla kahdestaan. Sinä ratsastit minulla, minä ratsastin sinulla. Ja muuri ratsasti minulla. Mitä mä selitän? En tiedä. Odota, Falkyli. Jumaliste, jos sä et vielä on pysähdynyt, mä soitan poliisille. Kuulet sä? Hei kaveri, lopeta, pysähdy! Voi saakeli, mitä helkkäriä. Mun aavi oli voittanut ton tropiin. Silti mun piti olla ton tropia vasta. What the fuck? Turpa kiinni. Dingodan, sä särit mun sydämen, mä aion särkeä sun perseen. Okei, olipa. Joo, noin. Otetaan Oxidesta mallia. Miten avaruusolento voittaa tämän ralli? En tiedä, mä eikö ottaa. Oi vitsi, mähän oikaisen täällä niin, että tukka lähtee. Me johdetaan, saakeli viekö, me johdetaan. Että et tuu sieltä saakelin. Saakeli avaruusolento, ei jumaliste, se tulee luja. Mä saan nyt oikein vauhtia itsellä. Luuletko, että olevas jotenkin kova, hä? Luuletko? Vastaa mulle suoraan, luuletko olevas jotenkin kova? Luuletko? Vastaa. Vastaat sinä. Odota Dingodile sinä edes. Jos oi kato kun me menin ihan edellä. Oikastaan. En tiedä onko hyvä veto, mutta ei jumaliste, ei todellakaan ole hyvä. Ei jumaan persikka. Mitä mä selitän, en tiedä. Ei saakeli, niin kaikki kyllä niin pipariksi, ettei ole piparisempaa piparia nähty. Missä asti te menette? Hei, kaverit. Eikö me ollakaan kavereita? Mä luulen, että me ollaan parhaat kaverit. Ei saakeli, tämä ei. Siis miten me sillä ekalla, niin kun heti kun tää ralli lähti, niin mähän oikasin. Enkä oikasukin tuosta? Oikasinko? No et vitussa. Ei. Miksi mä jarruttelen? En tiedä. Mua alkaa itkettää. Ja pam! No niin. Nyt näette minut. Näette minut. Nyt näette, mihin minä pystyn. Mua häirittää, kun mä oon niin iso. Minä en näe mitään saakeli viekoin omien läskieni alta. Oksari saakelin ja hakkaa sinut. Joo, hiljaa sakeli, turpa kiinni sakeli. Odota rakos, odota et voi mennä ilman minua. Ei, hän meni maaliin ilman minua. Hyvä on. Mikä tässä nyt mulla oli tavoite? Haluaisinko mä voin voittaa Dingodile? En muista. Save high score. Katsotaan. Okei, joo. Sehän se oli. Juu, kyllä, kiitoksia. Joo, nyt voitimme itsemme jälleen kerran. Kiitoksia kun katsoitte ja pitäkää itsellenne peukkoja ylhäällä, sillä te pärjätte elämässänne vielä. Ottakaa tästä lihavasta miehestä mallia. Hän näyttää kuinka elämässä ollaan eläimellisiä. Hyvästi.